lähdetään täältä Poodosta. Helvetistä. Joo, niin lähdetään Lopotiin. Tai ei Lopoteille, mutta me mennään siihen Lopotin lähelle. Semmonen, mikä se saari paikan nimi? Enpä muista sitäkään. Joku. Ja S-llä joku Lofotin nivusissa. Mm. Enemmänkin korvan takana. Mm. No joo. Mutta 300 kilometriä vähän päälle mennään lautalla yli, jos päästään lautakyytiin. Niin, muuten 5,5. Et katsotaan miten käy. Siellä tulee pikku joki alas tuossa edessä. Niin tuleekin, joo. Tuossa nyt vasemmalla, tuo etuvasemmalla auto. Joo, niin oho, aikamoinen kuule. Mennään tuon vuoren sisään. Niin trollin perseeseen. Tuossa on toi vesiputous, kato, niin tää tie kääntyy just siinä. Se jatkuu se putous tuonne alas. Joo. Ja kato, tässä tää lähtee laskemaan. Siinä on sitten muutama 10-100 000 kiloa kiveä päällä. Ei riitä. Ei varmaan, varmaan 1 000 000 kiloa kiveä päällä. Sekä ei välttämättä riitä. Ai niinku miljardi. No varmaan, siellä on kokonainen vuori nyt pään päällä. Siis kun sanotaan, että suomalaiset on niin kuin aivan onnellisinta kansaa. Mutta kyllä mä sanoin, että mä olisin varmaan todella onnellinen, jos mä saisin asua jossain tämmössä pienessä kylässä. Se onnellisuus voisi loppua siihen, kun se kivi tulee niskaan, kun näin. Tuosta kun menis pyörittelemään lumipalloja. Ensinnäkin, että sä pääset sinne hakemaan sitä lunta, niin voi olla aivanmoinen show. Se voisi kyllä aikamoinen. Toi näyttäisi, että sinne pääsis helposti. No ei todella. Mutta sehän olisi varmaan 5 tunnin matka. Valtava rakkakivi. Täällä taas korvat poksuu, eli menee lukkoon. Ja persi. Meneekö sulla sekin päin? Poksu. Niin, on sulla. Kyllä. On kiva, kun ruutiin kattelee näitä maisemia. Välillä se on ihan keskittynyt. Sitten se seisoo vähän tuolle jalat haralla, että pysyy pystyssä. On niin putkaisia teitä. No, nyt lähdetään tuohon laivaan. Tämä on vähän isompi kuin kotosuomessa. Toivottavasti täällä on kahvia. No niin, nyt ollaan tässä paatissa. Niin mitkä on tunne? Kauhusta kankeena. Jalainen hodari. Eikö ole hyvä? No, mulla on täällä, meidän piti alkuperäisen suunnitelman mukaan mennä tosta ylittä ja kiertää tää Narvikin kautta täältä Reykjavikkiin, tää pohjukko. Ja sieltä taas tulla takaisin tänne näin. Ja täältä oltais sitten mennään täältä tonne. Tää lenkki on semmonen 100-150 kilsaa. Niin kuin ois tuis ollut. Nyt me oikaistaan tästä suoraan tuohon. Joo. No yli 100 kilsaa oikaisin. Mm. Se on ajallisesti melkoinen säästö. Narvikkiinkin oli muuten joku 86 kilsaa. Tämä nyt vittu melkein 200 kilsaa. Joo. Se nyt ei tässä videolla kauheasti näy, mutta täällä on melkoinen aalokko. Tää heiluu kyllä ihan kuin heinämeestä ja paatti. Ja tärisee. Ja... Kato, keula on tuolla, niin keulan tuolta puolta tuolta tulee aukealta meidän tulee aallokko. Pitkiä aaltoja. Niin. Nämä vähän vinottaa, niin sen takia sitten kiinni tällä. Joo. Tämä on hyvä muistutus siitä, että mä en tykkää laivoista yhtään, ei muuten mennä Ruotsin risteilylle. Sen verran hyvin keikkaa tämä on paatti tällä hetkellä. Meinaatko, että tulee hotdogin pihalle? Voi kohta tullakin. Siellä on kuitenkin siellä se etuluukku auki tästä lautasta. Niin on ja kohtuu pota. Nämä norjalaiset on hulluja. Toki menee tuollaisella pikkupaatilla, että on hirveä taalo. Kato nyt, miten se heittää. Mä oon ihan jo ihan... Onneksi näkee mantaretta, mutta... Mä käyn niin, tärisee. Huhhuh. Kyllä mä sanoin, että norjalaiset on aika hurjaa väkeä, että ne rakentaa tunneleita tuommoisten tuntureiden... Millä nimellä niitä kutsutaankaan, pystyttäisiin oikein ajattelemaan, kun on ihan jännittynyt vieläkin. Mutta tää nyt ei ole mikään kauhean iso paatti. Ja me mentiin tuolla siihen nähden aika suurissa alkoissa. Ei nää tarvitse nää norskit pelätä yhtään mitään. Niin, pelottiks sua? Jotenkin niin epätodellisen näköinen. Tää on niinku, tää on 100 kertaa se, mitä me ollaan tähän mennessä nähty. Ui.
Tää on kyllä upea. Tää olisi kyllä hieno tuolta ylhäältä laskea lumilaudalla talvella. Se voisi olla kyllä henki pois. Rakennetaan tota luola. Tälleen ne valmistuu. Joo. Se oikasi aika paljon itse asiassa tosta toi uusi luola. Kyllä. Nyt on kyllä aika hurja siltä kieltämättä. Joo. Katsotaan, se nousee aika pystyyn tosta. Joo. 2 kilometriä on WC, niin voi mennä sitten paskalle. Ei saa, kyllä kun tää kääntyy vielä tonne noin. Mä en oo ikinä tämmönen... Toi leijaili toi lokki. Joo, se ei pääse eteenpäin. Siis tommonen... Miten tämmöstä siltaa voi ees rakentaa? Mikä menee vinoon? Nyt, kai. Ja sit mikä vielä pysyy pystyssä, että... Tonne noin kaartu. Suomessa ei saisi tämmösiä varmaan rakentaa, kun toi sille ihan hengenvaarallinen, kun tässä ei ole mitään... Niin. Tota... Esteitä, ettei voi hypätä alas. Joo, meidän hotelli. Siinä mielessä on se laivamuseo, missä on sisällä sellainen laiva, sitä täytyy käydä katsomassa. Joo, niin täytyy. Se jää mielenkiintoiseksi. Katsotaan, kumpaa me joudutaan, siniseen vai ruskeeseen. Niin. Jos ne katsoo mun kalsareiden takaosan väri, niin ruskeeseen. Kiva kaupunki. Tää tekee vaikutuksen, ei niinkään se puu, mikä puu on pöydö. Ei tehnyt niinkään vaikutusta. Tuo on rema. Joo. Vaan kauppoja. On jo talon kauppoja. Sä näytät kyllä niin rennollisen. Siis mulla koko ajan huojuttaa. Ihan niinku dude. Eikö hei, tiedätkö mistä se johtuu? Autolaiva. Ei vaan siitä laivasta. Mulla jäi se. Tää on, ei oo kova. Tää joo. On. Tää on kyllä tosi ihana paikka. Ihan alle täällä seuraavat 3 yötä. Tuliks sä tästä? No kun mä en mielestäni tullut siitä. Mut tossa on kyllä ihan paremman näköiset portaat. Mä tulin jostain sieltä sivusta.